niin. Mistähän me saadaan pelit alas? Miten? Tosiaan kun tuolla on noin isot limput vetareissa, niin pitää ne saada mahtumaan sinne ja ne ei mahdu olla uusilla tukivarsillakaan. Muokataan ne nyt tässä näin sunnuntain kunniaksi. Elikkä tosiaan me korvataan tämä jousilautanen ja täällä on D2-alusta meillä valmiina, niin me laitetaan koilihilppeet tänne, että tulee ihan perinteisesti jousi tonne paikkeelle. Noin, vielä kun mä kuvaan oikeasta kohtaa. Tonne tulee ihan jousi ja säädöt ja JNE ja NMT. Niin, eli tässä meillä on uusi varsi. Roope. Skruvataan se iskari nyt pois. Jota tullaan käyttämään tehostimen jäähdyttimen. Tiedätkö mitä nää on? Nää on kirkkourut. Se ei oo kyllä yhtään kivaa osaa valvella. Siinä on sitä esivalmistelua niin paljon, mut saadaan niin kiva päästää, kun aivan sama vaikka ruostetta ja kuttaa vaan. Ei se tekee! Aloitetaan perinteisillä sanoilla, no niin. Kameramieskin sanoi, että no niin. Meillä on ohjaustehostimen jäähdytin laitettu kiinni. Sitä ei ollut viime syksynä. Linjat on vedetty. Kaikki jäähdyttimet on nyt kunnolla kiinni. Keularaudat on kiinni. Meillä tällainen puoliputkikeula tosiaan tässä on. Sitten vaihdelaatikko tosiaan on laitettu kiinni, voimansiirto kokonaisuudessaan, kardaanilenkki mukaan lukien ja nyt oikeastaan saa vetarit enää kiinni ja tällä hetkellä on työn alla perähuohotusnippa, joka just saatiin hitsattua. Jeti ja Joni teki eilen perälle ja vaihdelaatikolle huohatuspöntöille telineet tuonne takaluukkuun, niin ne ei sitten sotke missään muualla nättipestä. Nyt tulee perinteinen ja. Putkisto on, downpipe on jo tehty. Siellä on 3,5 tuumainen ihan perinteisellä mustasta raudasta niin sanotusti tehty. Ei ruvettu millään rosterilla leikkimään tässä kohtaa. Halpaa ja hyvää. Se tehtiin tonne V-pantaliitoksilla. Sitten ahtoputki Vol 1 näkyy tuolla lattialla. Voin kertoa, että eloksoitua alumiiniputkea ei pysty hitsaamaan ainakaan tällainen
aloitteleva nuori herra kuin minä olen, niin sitten Luisulta saatiin tilattua kunnon putkeen, niin tuli huomattavasti nätimpi lopputulos. Että tää on nyt presiis hyvä. Ja sitten Jiri on nyt ollut muutakin täällä. Meillä on orkkis kisko täällä. Siihen vaan tehtiin tähän näin tällaiset kiinnitykset, että saadaan se tähän kiinni ja pysyy kun tauti ei liiku mihinkään. Erittäin hyvä. Ja sitten tänne tehtiin vaan tuki, itsestään pitäisi vielä maalatakin tää tuki. Tehtiin tuki, että tää koko pakka pysyy nyt hyvin kasassa. oikeastaan Immo-sarjan tiivisteet Niin on, se pitää puuttuu tehdä. vielä. Ja Sitten tänne snurrailtiin vähän lisää tilaa meidän yläpäille, kun ne viimeksi oli vähän tuolla ahta ja nolon välissä. Niin pikkulovet, niin nyt ne mahtuu olemaan ja elämähän täällä nätisti. Että. niin, no sitten kun lähdetään luettelemaan, niin meillä on vesilinjat on kiinni, peräpäästä puuttuu enää elementit, niin saadaan heittää nesteet tupaan, turpo on kiinni, turpon öljylinjat on kiinni, kaikki on kiinni. Sähköt seuraavaksi oikeastaan. No Immo-sarjan tiivisteet pitää lyödä ja sitten vedellään sähköt ja meillä tulee nyt tähän setuppiin sama sähkövedos kuin viime vuonna oli. Mikään ei ole muuttunut. Ainoastaan Immo-sarja on käytännössä eri, mutta se on pelkkää Samin tietokoneella näppäilyä. Tulee vaihtumaan jo ainakin vaiheessa johtikset, mutta me ei nähty vielä tarpeelliseksi, että tarvii tähän rakoon niitä sätkiä, koska pojilla on tuolla johtotehtaalla vähän ärdeliä kiirettä näin tähän kevään ja kesäkynnykselle. Niin ne kyllä kerkee myöhemminkin sitten päivittelee. Ei varmaan muuten tarvetta olisi, mutta herra NASA, eli Sami, niin haluaa sinne paljon kaikkea lisää ja hienoa, mistä me ei ymmärretä mitään. Se saa selittää niistä sitten joskus, että mitä sinne tulee. Paljon ja kaikkea kiva. Tuukka heitti pakosarjakääreetkin muuten tonne. Tämäkin vielä kääritään. Vaikka se on hieno, se ei jää silti näkyviin. Saadaan lämpösuojaa, sitten varmaan tulee vielä turpohuppu tohon. Ja sitten pakosarjan tiivisteenä käytettiin alkuperäisinä, saatiin ne pakotettua tonne väliin niin, että saataisiin säilytettyä koko kauden sama venttiilikoppa. Katsotaan nyt, kuinka sen kanssa sitten käydään. Noin. Ei kun jatkuu. Pitäisi olla klappi. Mikä se on? Mä voin. Elikkä Jotakin noin. Otto 567. täällä meillä on ohjaustehostimen säiliö. Toi oli nyt vähän huono. Mennään tällä. Tehostajan säiliö siirrettiin tohon. Sehän on ollut täällä ilmeisesti jossain tässä paikkeilla viimeksi, mutta koska meille tuli uusi Immo-sarja, Santeri leipo siihen tällingin ja sit tosiaan vetästiin, jäähdytin tähän. Vedettiin ihan perus letku-klemmarimeiningillä. Turhaa lähtee hipostelemaan millä annaliittimillä, kun kyllä se neste kulkee näissäkin yhtä lailla. No. Ei kai siinä sit oikeestansa mikään muu muutu. Kone rupeaa olemaan tikis. Tosiaan ne muutama pikku juttu, sähköt ja sen sellaiset, niin ollaan paikallikin valmiita. Et sit päästään lisäämään öljyt koneeseen, tehostajaöljyt, jarrunesteet, kytkinnesteet, jarrujen ilmaukset, kytkimen ilmaus. Mulla on hirveä sellainen tutulista. Ja tosta päästään sitten ilmaamaan jäähdytin järjestelmäsysteemi. Copyright. Pending. Patent pending. Patent Joo. pending. Joten, eli jos me laitetaan jarrunesteet, niin meillä on silloin myös jarrut on jo tällä hetkellä kaikki kiinni. Kytkimelle on kaikki kiinni. Ainut mikä meiltä oikeastaan puuttuu, mä heräsin taas, että meillä puuttuu kaasupoliin. Se on Samilla jossain piilossa, kun se on tarvinnut Pitää käydä ne hakee, että sä on sisusta valmiiksi. Niin. Meillä on periaatteella nyt kaikki niin, että voidaan lyödä nesteet tupaan ja sitten ruvetaan ilmoilemaan ja pumppailemaan ja hikoilemaan. Tähän kohtaan sellainen pikku pro-tipsi. Varmistakaa, kun asennatte vaihdelaatikkoa, niin kattokaa, että siellä on kaikki. Meidän piti jumpata loota kertalleen pois, kun me unohdettiin semmonen pikku juttu kuin painelaakeri. Kuka unohti? Ei unohdettu.
Kat, leikki. Sami unohti. Ai Sami unohti. Ei kun Tuukka. Tuukan piikki. Tuukan piikki. Jos ei- Joo. Se ei sanonut meille mitään. Se sanoi, että ei se tarvitse sellaista. Joo. Katsotaan mihin toi Ahdi riittää perjantaina penkissä viimeistään. Ei sanota tätä, koska mennään... Hei, se on taas vittu kuukaudella eteenpäin. Penkissä ollaan sitten sisustassa ja tapahtuu oikeastaan mitään. Sisustassa ja tapahtuu oikeastaan mitään. Sinne tehdään nyt käppärin telinettä vielä. Keppimelo. Teillä palaa perä! Hei! Miten te hitsaatte täällä? Minä katselen muualla. Mitä sä hitsasit? Vittu rauha. Miten sä sait ton syttymään palaa? Sanoppa muuta vittu. Mä nyt vaan esilämmitän. Ainut mikä niin pojat teki tuonne noi perä- ja vaihdelaatikon huohotukset. Sinne tulee nätti setuppi Jos on tarvetta tällaisille, niin näitä löytyy Protopartsilta. alavalla. Tilaamaan vaan siihen. Tilaa. Siellä taitaa olla varastotilanne aika hyvä tällä hetkellä. On erittäin hyvä, ellei täydellinen. No peräs, no ei tapahtunut mitään ihmeellisempää tällä hetkellä. Tällä hetkellä Joni tekee meille nyt tällinkiä tuonne. Se on meidän sponsori. Kolhuvex. Ei silloin nettisivuja. Onpas. Oh, mikä se on? Kolhuvex.fi. Se, Sinne ne sinunkin lommosi ovat kadonneet. se on kattellut tätä meidän touhua, ei tuu mitään, niin sit päätti Tuli tulla tänne itse jees. pakottaa rautaa. Se on vanha lommojen tekijä, oikoja. Kato nyt. Näin ne oikein. Tosiaan ei siinä nyt tällä hetkellä kummempaa, mutta nyt on oikeasti se tilanne, että kyllä se on pian penkissä. Varmaan jos ei kerkeä yksi video tulee välistä, niin sitten sitä seuraava varmaan jo penkkivideo. Mä voin kertoa teille to-do-listan. Se on aika nätti. No, täällä on ihan hirveästi tekemistä, mutta pääosin se on enää sitten kasaamista nyt kun saadaan putkista tehtyä ja sitten toi Syylärin flektin kotelointi, niin ei se oo niputtaa sitten enää. Täällä on vaan tällaista jarruja ilmausta. Ei paha. Pitkän taistelun jälkeen niin me saatiin oikeat iskarit tänne. Ylätukivarsi vaihtui. Alkuperäisessä on se jousi täällä välissä. Nyt se on tässä iskarissa ja ylätukivarsi tuli tänne. Sille me jouduttiin lovemaan, mitä hän sanoisi, 5-10 senttiä lisää tilaa kummallekin yläpäähän, että me saatiin tää flänähän ja nyt siellä on niin paljon tilaa, että vaikka joustais kuinka, niin ei ota mihinkään kiinni. Santeri ei hirveästi nauttinut siitä tekemisestä, koska täällä on kaiken näköistä runkoputkea ja mitähän tuolta löytyykään, että erittäin hankala railoa reikää tuonne, mutta kyllä vaan tuli hyvä. Ja nyt meillä on tosiaan se perä vielä irti kun me laitetaan se huotusnippa siihen. Se paikoilleensa. Sitten meillä on täällä kartaanilenkit, kartaani on kiinni. Siinä ne oikeastaan kaikki tähteellisemmät tähän. Jouduttiin esimerkiksi, onpas tää nyt sottane, tällainen palikka teettämään. Sitten meidän piti muutenkin hiukan sorvauttaa. Siellä on perässä muuten ne kiinni. Tulee muutosadapterit. Niin. Täällä on hiukan eri mitat mitä edellisessä autossa missä ne on ollut kiinni. Niin täytyy hiukan koneistaa palikkaa, mutta nyt ne pitäisi olla bolt-on. Ja tämän setupin nyt pitäisi olla sellainen, että sen pitäisi kestää. Jos ei kestä, niin itku tulo, koska sitten me ei tiedetä mitä me tehdään, koska näitä periä ei ole mihinään varastohyllyys hirveästi ja ei ole kartaaneitakaan hirveästi mihinään ja lootia nyt saa Germotivelta, että se nyt on sellainen pelastus, jos se hajuaa, niin niitä saa sieltä, mutta siitä taaksepäin oikeastaan kaikki sellaiset, että jos hajuaa, niin sitten me mietitään, että mitä me nyt keksitään. Pelataan pesäpalloa tai jotain muuta mukavaa. Mutta pitäisi olla pommin varma keksintö, että toivotaan ainakin niin. Käsikaupat ja
Se on, että Pacer Racing, että ei ole makseta mainos, että se on ylätukivarsi, alatukivarsi, toiset perid ja 2 harju levytettä toisessa saatulalla, että kardani tulee toihin kiinni ja siellä on apsianturit kehut ja harju levyttää. Ne on muuten pääs sinne, kun mä maalasin sitä.